Tosiaan tuossa viikko pari sitten internetissä alkoi vyöryä semmoinen massiivinen huhu, että Xboxi lopettaa konsolien valmistuksia ja siirtyy kokonaan kolmannen osapuolen kehittäjäksi. Se on luonnollista, että kun tommonen iso huhu alkaa pyörimään, niin meikäläisen livestreamin chatti oli ihan täynnä sille, että luki, se kuulut tästä, niin sun pitää tehdä tästä video. kommenteissa oli jatkuvasti, siis ei pelkästään YouTubessa, vaan melkein maailman TikTok-kommenteissakin, sille luki, kuulut tästä, näin, please tehdä tästä videoa. Ja sitten tietysti vielä yksityisviesteihin asti tulee täsmälleen samanlaista viestiä. Mun ensimmäinen reaktio oli jälleen kerran tuttuun nykyiseen tapaan se, että guys, hold the cap jälleen kerran. Ei vissiin lähetä keulimaan sillä mopolla ennen kuin me tiedetään, että se mopo edes kulkee, tiedättekö. Mä olin silleen, että... Eikä tässä nyt siis tosiaan tarvitse tehdä tälle asialle mitään ennen kuin Xbox virallisesti kertoo tästä näin. Toi kuulostaa taas semmoiselta kaukaa hajatulta, että siis se voisi pitää tietysti paikkaansa, koska kaikki on mahdollista, mutta tässä ei ole niinku mitään, mikä viittaisi siihen, että se oikeasti pitäisi paikkaansa, niin tarviiko tässä nyt taas alkaa niinku, äh, levittämään semmoista paniikkia, niin tosi monet youtube tällä täällä internetissä, että nyt ne nyt kun niillä on vielä arvoa, kohta on mennyt äh, mennyttä antiikki tavara Xbox lopettaa niin tukemisen ja äh, hylätään kaikki niinku, logiikka ja kaikki niinku, järkiä, mikään tieto Pohjaan. Jos on vaan iso huhu, niin siellä vaan levitetään sellaista pelkoa ja tällaista, koska sillä saadaan paljon huomiota ja klikkejä. Tämä ahdistaa mua, mutta on se tavallaan ymmärrettävää. Ja nyt tosiaan sitten, nyt on vihdoin tapahtunut se, että eilen tuossa helmikuun 15. päivä 20, siis 2024 vuonna Xbox nyt virallisesti ilmoitti tämän näin. Tai siis virallisesti ilmoitti jotain tähän asiaan liittyä ja Käydäänpäs nyt katsomassa, että mitä ne sanoo. Tosiaan tästä tulihan tämmönen Xboxin oma podcast-jakso täällä näin, mutta mä katoin ton noin, äh, ei siellä oikein mitään. Se oli aika hyvin tiivistetty tähän artikkeliin, äh, mutta jos te haluatte itse, niin mä oon linkannut nää kuvauksia. käydä vaikka ton pyöräyttelemässä tuolta läpi ton podcastin joku parikymmentä minuuttia vaan. Mutta tosiaan otsikko on täällä heti, että Xbox lupaa tuolla lisää pelejä äh, isommalle määrälle pelaajia maailman ympäri. Tämä kuulostaa just siltä, että äh, Xbox lopettaa eksklusiivipelien tekemisen ja Xboxin pelit tulee kohta kaikille alustoille. Mutta kuten me kohta tässä huomataan, niin siitä ei tosiaan ole kyse. Äh, tänään tota, Xbox tosiaan ilmoitti että ilo uutisen, tiettäkö, että nyt kun Activision Blizzard on vihdoin Microsoftin omistuksessa, niin ne voi alkaa tuomaan Activision Blizzardin pelejä Game Passiin. Ja tämä alkaa siitä, että Diablo 4, eli yksi Blizzardin tuoreimmista peleistä, tulee Game Passiin ensi kuun 28. päivä. Sitten siis ne puhuu täällä just siitä, että klassista Phil Spenceria tällaista, että Xbox on mahtava paikka pelata ja meille on ensi vuonna, siis tänä vuonna tulossa, tänä ja ensi vuonna tulossa kauheasti hyviä pelejä, kuten Senua Saga Sa Hellblade 2 ja Indiana Jonesia ja tulee update ja Call of Duty ja Minecraft ja Fortsaa. ja kaikkea tällaista klassista. Ja sitten tosiaan, että näitä on tulossa Game Passiin, Kuten tähänkin tuttuunkin tapaan, niin ö, kaikki pelit on tuossa Game Passiin, mitä Xboxin omat studiot tekee. Ja nyt se tulee todennäköisesti tämän jälkeen sisältämään kaikki Activision Blizzardikin pelit, mitä tulee, niin nekin tulee heti julkaisupäivänä Game Passiin. Eli siis Game Passin arvo tulee entisestään vaan oikeastaan kasvamaan. Ja samalla myös Activision Blizzardillakin on semmoinen useamman kymmenen vuoden historia, jolloin niitä legendaarisia klassikkopelejä, niin sitä katalogiaa ne pystyy myös tuomaan näin niin kuin retroaktiivisesti. Game Passiin sekä PClle että Xboxille. Näyttää lupaavalta. Tällä hetkellä jo Xboxin useampi studio kehittää isoja sarjoja, kehuttuja pelejä myös muille alustoille, kuten esimerkiksi Minecraft, se on Mojangin peli, Microsoftin omistuksessa tulee myös Pleikkarille ja Switchille. Call of Duty, Overwatch ja Diablo on kaikki aktiivisen Blizzardin pelejä. Eli nykyään Microsoftin omistuksessa ne on tullut Pleikkarille ja saattaa jatkossakin tulla. Ja Bethesda Elder Scrolls Online muun muassa on myös Pleikkarille saatavilla. Et me edelleen jatketaan eri konsoleille ja PClle ja mobiilille. Niinku pelien kehittämistä ja muuta tällaista kivaa. Ja sitten täällä on, kuka, täällä on se kriittinen, se iso juttu, mistä kaikki niin hulluna panikoi ja suurin piirtein myi omia Xboxejaan. Kuunnelkaapas tämä näin. Tänään me ö, julkistettiin, että me laajennetaan meidän yhteisöjä tai sitä, niinku, mihinkä asti me yllätään meidän yhteisössä, miten tämä nyt sanoisi. Me ollaan tällä hetkellä ö, prosessissa, että meidän on tarkoitus tuoda neljä! Xboxin peliä muille alustoille. No Xbox ei tee enää eksklusiive pelejä. Xbox lopettaa ne konsolituotannon. Neljä peliä. Ja itse asiassa siinä podcastissa ne vielä puhukin silleen, että öö, miten mä tämän kaiken tulkitsen. Niin tämä tarkoittaa sitä, että Xbox ottaa jotain niitä tiettyjä pelejä, jotka ei ole niinku sellaisia alustalle kriittisiä. Et sanotaanko vaikka, että No esimerkiksi, jos on tulossa vaikka Spyro 4, samalla tavalla kuin tuli Crash Bandicoot Nelonen, niin jos Activision Blizzardilla joku päättää kehittää Spyro Nelosen, niin mä en usko, että ihmiset on silleen, että Spyro Nelonen on niin siisti peli, mun on pakko ostaa Xboxi. Niin siinä kohtaa ne myy Spyro Nelosta myös pleikkarille, ja sen myös pleikkarille, koska... Äh, siinä kohtaa ne vaan yksinkertaisesti tienaa ihan pirusti enemmän rahaa. Ne jättää ne tietyt kriittiset pelit, kuten esimerkiksi Starfield. Siinä itse asiassa kysyttiinkin, että tarkoittaako se esimerkiksi Starfieldia tai Indiana Jonesia. Ei. Phil Spencer sanoi ihan suoraan, että ei. Esimerkiksi Starfieldia tai Indiana Jones ei ole tulossa pleikkarille. Eli ne kriittisimmät pelit, kuten justiin Petestan iso tärpeä, kuten Starfield, Indiana Jonesi. Olisiko ehkä mahdollisesti vaikka Doom-pelisarja, Halot, Fortsat, Microsoft Flight Simulator. Jotkut tällaiset pelit, ne tulee vieläkin pysymään todennäköisesti eksklusiivena Xboxilla. Ja sitten puolestaan sellaiset vähän niinku sivupelit, jotka ei myy konsoleita, mutta niillä on kuitenkin iso yleisö. Ja ylipäätään sellaiset pelit, mitkä niin pelataan tavallaan tosi paljon yhteisöriippuvaisesti. Eli mä epäilisin, jos, vaikka seuraava Overwatch-peli tulee, niin koska Overwatch on myös semmonen niinku, mikä tämä on, game as a service tyyppinen peli. Mitä enemmän pelaaja Overwatchilla on, niin sitä kivempaa sillä yhteisöllä on, koska sitä enemmän kaikkea meemeä tulee, sitä enemmän omatasosta pelaajaa löytyy, sitä enemmän sun help sitä helpompi sun on löytää peli seuraa ylipäätänsä ja tälleen. Niin tommoset pelit, mitkä niinku on tosi yhteisöriippuvaisia, se julkaistaan niille muille alustoille myös, että se peli pysyy paremmin ja pidempään hengissä, koska joku Overwatchikin tekee rahaa sillä, että ihmiset ostaa sitten hulluna jotain skinejä myöhemmin, kun ne pelaa sitä aktiivisesti, tiedättekö. Niin ton tyyppiset pelit tulee. Ja sitten noista neljästä pelistä, mä en tiedä mitkä niistä olisi, mutta esimerkiksi mä miettisin, että joku Redfall varmaankin, en yllättyisi yhtään, jos Redfall olisi tulossa vaikka peikkarille, jos sitä on, niin sille pitäisi tehdä sille mitään, mutta kun Redfall myi niin sairaan huonosti, en ole ikinä kuullut kenestäkään sille, että se olisi vitsi, mä haluan Xboxin sen takia, että sinne tulee Redfall, tiedättekö? Siinä pystyy pelaamaan kooppina, öö, niin se on tavallaan kätevä tuoda myös pleikkarille ja sit tukee crossplaytä, koska Xboxin, täällä siis Phil Spencer mainitsi just siitä, että ne haluaa, että Xbox on semmonen ekosysteemi, missä kaikki toimii. Juurikin näin, että ne tota, niillä on tosi toimivia pelaaja läheisiä kokemuksia ja niin kuin, sisältää taaksepäin y- yhteensopivuutta, crossplaytä, crosssaveä, eli pystyy siis samaa hahmoa vaikka käyttämään jossain pelissä sekä Playcardilla että Xboxilla, öö, kätevää pilvipelaamista ja kaikkea tällaista. Eli nimenomaan haluan sen, että Xbox Game Pass on tosi hyvä diili ostaa. Ja Xbox Game Pass tulee edelleen pysymään pelkästään Xboxilla. Sen ne mainitsi myös plus PCllä, mutta sitä ei tullut tuossa muille alustoille. Sinne tulee day one hyviä pelejä. Joitain pelejä tulee muillekin alustoille, mutta pitä, haluan pitää huolta, että ne Xboxin pelit on sellaisia, jotka tuota, on sitten crossplayinä ja toimii cross-progressio ja kaikki tällainen, niin se toimii kivasti. Olisiko vaikka joku Grounded? mietin tässä näin ihan tyhjästi. Et esimerkiksi Grounded on Xbox. Onko se Xboxin alla? Onko se Xboxin julkaisema? Joo, kyllä. Grounded on Obsidian Entertainment kehittämä. Ja Obsidian Entertainment on taas Microsoftin studio. Tämä on itse asiassa Xbox Game Studiosin julkaisema. Juurikin näin. Se tuli Early Accessiin 2020 ja se julkaistiin 2022. Tämä on siis semmonen op peli missä op survival peli missä pelataan niin pienillä, pienennetyillä ihmisillä ja siellä tulee kaikkia muurahaisia ja tällaisia vastaan. Niin just tämmönen peli, mikä nimenomaan Mä pelaisin tätä vaan siinä tilanteessa, että mulla on se kaksi-kolme kaveria, kenen kanssa tätä pelata, tiettäkö. Se on nimenomaan pari vuotta vanha, se ei ole semmonen, mikä myy konsolia, ja se on nimenomaan semmonen, mikä hyötyy siitä, että se on kaikilla alustoilla, niin silloin se community laajenee, ja silloin löytyy peliseuraa, ja toi nimenomaan vaatii peliseuraa, että tosta pystyy täysillä nauttimaan. Täällä on tiivistettynä vielä, että mitä tämä tarkoittaa täällä, että isoimmat pelit maailmassa on tulevaisuudessa Xboxilla, meidän pelit tulee Game Passiin day one. Tämmönen hyvä ja innovatiivinen monen vuoden hardware roadmap. Eli siis nimenomaan konsolien roadmap. Eli niillä on ainakin tällä hetkellä vielä monen vuoden suunnitelmia Xbox-konsoleiden kanssa. Eli yhteensopivuus vanhojen niin kuin vanhan kirjaston kanssa, eli kaikki tämmöinen, jos sä oot hommannut pelejä aikaisemmin Xboxille, niin kaikki toimis kivasti, ja ää, tarkoittaa myös sitä, että on crossplaytä ja cross ja kaikkea muuta tällaista, olisi, niinku, olis kiva. Ää, ja sitten Xbox yrittää auttaa löytämään kaikkia tai auttaa kaikkia tekijöitä ja muita yleisöjä, kaikilla on kivaa. Eikä siinä Call of Duty ja Pal Pal Palverdia, ja Sarfieldia ja tällaisia mainittu. Eli siis kokonaisuutena tämä on jälleen kerran tämmöinen klassinen internet että kun pikkusenkin tulee jotain, tässä on niinku sen pohjalla oli jotain järkeä, että ne tuo jotain pelejä multiplatformiksi, niin sitten joku levittää huhua, että tota, ää, yhtäkkiä Xbox ei tekkää omia konsoleita ollenkaan, kaikki ne pelit on multiplatform. Ja sitten tämä koko touhu lähtee kohta käsistä ja kaikki panikoja huutaa ja ulisee tuolla internetissä, koska kukaan ei osaa ajatella, että mä en ainakaan itse näkisi siinä mitään järkeä, että just nyt kun Xbox on tai Microsoft on saanut hommattua aktiivisen Blizzardin niiden Xbox Game Studion alle, niin tää on niinku se hetki, että kyllä mä ainakin tässä hetken aikaa, kun nyt niillä on yhtäkkiä joku 30 massiivista uutta pelisarjaa niiden nimen alla, niin kyllä mä nyt tässä kohtaa yrittäisin ainakin hetken aikaa katsoa, että ää, jos julkaisee pelkästään ne isoimmat pelit Xboxille, niin saataisko me silloin nostettua Xboxin myyntiä taas, koska ne on ollut jatkuvasti sisällä. Xbox 360 oli edelleen semmonen massiivinen huippusuosittu konsoli. Silloin Xboxilla meni hyvin. Sen jälkeen ne äh, Playcardin on ollut huomattavasti korkeammalla. Uh, Mutta nyt kun on Activision Blizzard, niin ehkä ne saattaa sen saada taas kirittyä vaikka se, seuraavassa sukupolvessa tai puolessa välissä tätä sukupolvia, jos tälleen näin, että ne sais nostettu Xboxin myyntejä. Mutta sitten tuo ne kaikki oheispelit, mitkä ei myy konsoleita ja mitkä tota, uh, niinku, tienaa niille hyvin rahaa, jos ne tuo kuitenkin ne muille alustoille, niin Tuo ne niille muille alustoille. Täs, tää niinku, kuulostaa Xboxin kannalta tosi fiksulta, mitä ne tekee. Ja ihmiset jälleen kerran ylireagoi, eikä ajatellut kahden järjellä, ja rupesi niinku, panikoimaan asiasta, ennen kuin siitä oli mitään virallista sanottu, jos tyhmien huujen perusteella. Ja tämän takia mä sanoin, että venotkaa niitä virallisia juttuja. Jos ei ole niinku, jotain tosi loogista ja selkeää, ja semmoista, mikä, niinku, missä olisi tosi paljon järkeä, että tämä voisi olla, niin melkein aina ja kannattaa venata se virallinen vahvistus jostain kiitoksia kun katsotte ja mitä jos tota oltais taas fiksuja ihmisiä, niin ei tarvi huudella mulle sitä, että tee video tällaista jutusta, mikä sitten loppujen lopuksi jälleen kerran on täyttä ylipanikointia, miten mä sanoin. Jälleen kerran mä en olla se kaveri, joka on silleen, että mitä mä taas sanoin, mutta kun teistä jotkut ei selkeästikään oppi, jos en mä oo se kaveri, että mitä mä jälleen kerran sanoin. No mutta joo, kiitoksia. Nähdään ensi kerran.